Hey guys! Anteeksi. En ole tehnyt pari vuoteen nyt videoita, kun ei ole ollut mitään aihetta. Niin ajattelin nyt tehdä pitkästä aikaa, niin sinänsä mistäköhän voisi tehdä. Mutta sinänsä mun oma aikaani on mennyt niinku, oman elämään niin saada kuntoon. Ja kumminkin mulla menee aina siinä aikaa, että mä yritän keksiä, minkälaista videota voisin tehdä, mut hiuks. Välillä hiukset tulee suhun, mutta niin, välillä en tiedä, mistä aiheesta mä tekisin videoita, kun se on vähän niinku vaikeeta välillä. Ja mä pitäis etsiä itselleni editoija ja sitten joka auttaa mua näitä videoiden tekemisissä, mutta ei ole ollut niinku mitään aikaa, ja on keskittynyt oman elämän elämiseen, niin on ollut vähän niinku haasteita. Jotenka on koittanut vitsiin tehdä niinku, vähän niinku YouTube, näitä vitsiin mä oon koittanut tehdä niinku näitä live-videoita, mutta siinäkin se aihe, että mitä haluan tehdä ja mitä en. Mutta mistä aiheesta mä voisin vaikka aloittaa tänään? No, niin vaikka Pokemonista tai animesta tai ihan mistä tahansa vaan, niin sinänsä olisi ihan kiva kuulla teidän mielipiteitä näistä, että mistä haluatte kuulla ja vaikka mitä mä teen arkisin tai sitten mitä mä voisin niinku puhua esimerkiksi lempipokemoneista, mitä mä pelaan ja mitä katson, mitä luen ja ihan mitä vaan, mitä tulee mieleen, niin sinänsä se on myös, olisi ihan kiva, että olisi siinä myös apua, niin ja kumminkin olisi kiva löytää ne aiheet, mistä voisi puhua, niin se helpottaisi myös aika mukavasti. Niin, ja mä voisin koittaa tehdä YouTubettiin videoita aina kun mä kerkeen. En ihan päivittäin, mutta silloin tällöin voisin tehdä. Niin sinänsä se olisi ihan kiva. Tai sitten mitä teillä katsojat vois olla ideoita, niin mitä mä voisin tehdä, niin te voitte kertoa mulle niitä ideoita sitten, kun näette tämän videon, kunhan mä saan ladattua tän. Ja mulla ei oikein ole mitään aihetta, mitä mä tekisin, niin mä koitan parhaani mukaan niin etsiä, mitä mä voisin tehdä, mutta mulla on näitä omia asioita ja omia hommia. Ja koitan keksiä, mitä mä teen elämässä, niin mä oon siinä vaiheella. Mutta taas se olisi ihan kiva, että kuulisin teidän mielipiteen, mitä haluaisitte kuunnella YouTuberissä. Ja alkaisinko tekemään liveitä sitten vitsissä. Mutta siinä on vähän niinku haasteita, että mistä ja mitä mä tekisin. Mutta tässä asiasta voitte antaa mulle vinkkejä, mitä mä haluan, mistä mä voisin tehdä tämän, niin se helpottaisi minua. Esimerkiksi mä aloitin viime vuoden puolella pelaamaan tätä Genshin Impactia, niin siihen on mennyt aikaa. Ja esimerkiksi suosikkianime on edelleen Pokemon ja mä rakastan Pokemonia yli kaiken. Ja animekin on ollut, että se on nyt jäänyt
vähäksi aikaa, mutta mä oon käynyt koneissa ja muussa. Niin sinänsä olisi ihan kiva kuulla, mistä aiheesta haluaisitte, että mä tekisinkö mun päivittäisvideoita tai sitten jotain, niin kertokaa vaan mielipiteenne ne minulle, niin mä sitten osaisin ehkä tehdä videoita, niin mun vaan pitää etsiä editoida ja sitten näitä muita, mitä kuuluu tähän. Niin, anteeksi, piti vähän aikaa sammuttaa, niin että yskin, että niin se olisi ihan kiva, että saisin tietää, mistä haluaisitte, tai sitten mä tekisin, että päivittäisen videot, niin, mutta aiheetta on vähän niin kuin vaikea etsiä, mutta mä taas etsin, niin, mutta otetaan uusiksi joku päivä ja koitan saada editoida, että mä pystyisin editoimaan, mutta en mulla ole editoimistaitoa edes, niin sinänsä se, ja olisi ihan kiva, että onnistuisi jotain videoita tekemään taas pitkästä aikaa YouTubettiin, mutta pitemmittä puheitta, niin nähdään taas katsojat ja lykkyä tykö.